Mika Hyötyläinen Nesteen markkinoinnin johdosta. Tervetuloa MF-studioon. Kiitoksia. Sä oot aika vasta kirjoittanut markkinoinnin mittaamiseen liittyvä kirja Markkinoinnin uusi sielu, ja sä oot tulossa meille sitten kouluttamaan sun uran matkan varrelta saatuja oppeja meidän tulevaa markkinoinnin mittaamisen webinaarisarjaa kahta osuutta syyskuun aikana. Kerrotko vähän tarkemmin, että mitä asioita tuut käsittelemään näissä webinaareissa? Joo. Ajatus oli, että lähtisin purkaa aika paljon kirjan sisältöä, eli ihan sitä niin kuin taustatusta siitä, että mitä markkinoinnin tuloksellisuus on ja mitä markkinoinnin mittaaminen on, miksi sitä kannattaa tehdä, mitä siinä ehkä kannattaa ottaa huomioon, minkälaisia sudenkuoppia matkalla ehkä löytyy, ja sitten myös vinkkejä ihan siihen, että miten sitä niin kuin, tai miten siinä pääsee käytännössä sitten alkuun ja mitä siinä kannattaa erityisesti ottaa huomioon. Eli pitkälti sitä niin kuin markkinoinnin mittaamista ja tuloksellisuuden niin taustoja ja vinkkejä sitten siihen käytännön tekemiseen. Osaatko vähän avata, kenelle tämmöinen koulutus olisi oikein hyvä käydä? Mä veikkaan, että jos on tullut semmoinen ajatus, että hei, mä haluaisin vähän kehittää meidän markkinointia, tai just ehkä mä oon tulehtunutta väliä liiketoiminnan ja markkinoinnin välillä tai markkinoinnin ja myynnin välillä, ja miettii sitä, että no miten sitä pääsee parantamaan tai viemään parempaa suuntaa. Tai sitten on kuullut jo tuloksellisuudesta ja mittaamisesta ja miettii ehkä sitä, että no mitäs mun kannattaisi tässä lähteä tekemään, niin mittaamisen alkutaipaleilla olevat yritykset ja markkinoija, heille varmasti on sitten eniten antia. Ja heille varmasti riittää paljonkin Suomessa ja ylipäätään ihan kansainvälisestikin. No näin kuvittelisin, että en ole silleen niin kuin tarkempaa statistiikkaa mistä repinyt, mutta tiettyjä havaintoja mitä tehnyt, niin voisi olettaa, että sanotaan, että maksimissaan 20% ehkä tänä päivänä yrityksistä niin ylipäätänsä mittaa markkinointia jollain euroihin liitettävällä tavalla. Se on aika huolestuttavan matala luku, kun miettii. No se on tosi valitettavan matala totta kai, mutta se oli myös yksi syy, miksi tämän kirjan tein, eli halusin inspiroida mahdollisimman monia sitten lähtemään mittaamisen matkalle, ja sitä ilosanomaa on sitten tarkoitus myös koulutuksessa lähteä avaamaan. Mitkä peruspalikat pitäisi olla tavallaan kunnossa, ennen kuin voidaan sitten markkinointia lähteä mittaamaan ja tekemään tuloksellisesti? No sanotaan, että jos oikein kärjistetään, niin se vaatii vaan asenteen. Okay. Kun asenne on kunnossa ja sitä kautta se niin kuin halu lähtee osoittaa sen tekemisen tuloksellisuutta, niin sillä lähdetään sitten liikenteeseen. Aina löytyy asioita, mitä sit voi parantaa, datan laatua tai puuttuu jotain, mitä tarvitaan. Siinä ei ole ehkä työkaluja, ei ole alustoja jne. Mutta ne tulee sitten siinä matkan varrella. Mutta on aina sanonut, että kynä ja paperi ja pyyhekumi, jos siltä tuntuu. Mutta tärkein on se, että nyt mulla on halu lähteä selvittämään, että miten mun vastuulle annetut markkinointiinvestoinnit oikeasti tuottaa yritykselle sitten takaisin. Mistä sitten kannattaa lähteä liikkeelle markkinoinnin mittaamisessa? No siinä korostuu hirveästi se, että jokainen yritys on uniikki ja uniikissa niin kuin tilanteessa markkinoilla tuotteidensa suhteen ja niin poispäin. Eli tunnistetaan se, mikä sillä yrityksellä on se kaikkein tärkein asia tällä hetkellä, jossa markkinointi pystyy sitten auttaa. Ja sitä kautta määritetään se, että no mikä se on se kaikkein tärkein mittari tällä hetkellä ja mitä sitten lähdetään seuraamaan ja mitä kautta sitä tekemistä lähdetään parantamaan. Mutta siinä paljon valintoa ja fokusta sen suhteen, että otetaan joku yksi asia, mihin keskitytään aluksi. Joo. Minkä neuvon antaisit itsellesi, kun olet sitten aloittanut tämän markkinoinnin mittaamisen matka? Ihan sinne alkutaipalle, että jos ajatellaan. Ehkä se pitkäjänteisyys ja sitten myös mä oon tottunut olemaan kohtuullisen ankara itselleni, niin ehkä siellä alussa niin olisi voinut olla vähemmänkin
ankara itselleen, niin voisi nyt sitten vanhempana sanoa nuoremmalle versiolle itsestäni, että ei se aina ole niin vakavaa. Ihan oppimisen matkaan kuuluu epäonnistumiset aika vahvasti. No se kuuluu niin kuin erittäin vahvasti siihen, ja ehkä myös mun mielestä meidän kulttuurissa olisi kivempaa, jos niitä epäonnistumisia myös jaettaisiin paljon niin kuin nykyistä runsaammin. Että just tuossa vähän aikaa sitten kirjoittelin postausta siitä, että tuntuu, että mennään seminaareihin, niin kaikki kertoo siellä sen kiiltokuvatarinan. Mutta kun ne kiiltokuvatarinat pystytään lukemaan web-sivuiltakin, niin paljon antoisampaa ihmisten oppimisen kannalta voisi olla se, että siellä jaetaan nimenomaan niitä myös epäonnistumisia ja erityisesti, no mitä sitten on niin kuin tehty, että siitä on päästy nousemaan. Että sehän niitä ihmisiä siellä kouluttaisi tai opettaisi paljon enemmän. Että eihän he tule sinne kuulemaan hienoja yritysesityksiä, vaan hän tulee oppimaan jostain aiheesta. Mistä sä luulet, että tämmöinen kulttuuri johtuu? En osaa silleen niin kuin tarkemmin sanoa, mutta että sanotaan, että ainakaan semmoinen täydellinen someversio ihmisistä, mitä niin kuin tykätään aina esitellä, niin ei se ainakaan niin kuin edes auttanut niiden virheiden esiin tuomiseen. Sitten on paljon tietysti niin kuin yrityskulttuureista kiinni, että jossain yrityksissä edelleen on valitettavan niin kuin paljon sitä, että ei ole semmoista kulttuuria, missä uskalletaan tuoda esiin niitä epäonnistumisia myös, vaan että tehdään koko ajan sitä silver platingia ja kaikki on aina niin mahdottoman hyvin. Hei, pakko sanoa, että sun kirja on ollut ihan äärimmäisen hyvä ainakin omasta näkökulmasta, mitä mä oon lukenut, ja mä odotan todella innolla tulevaa webinaarisarjaa, missä on lisäksi myös muitakin osa-alueita, mitä tullaan käsittelemään, muun muassa ihan tarkemmin mittaamista käytännönläheisesti ja sitten ihan datavisualisointia. Kiitos valtavasti, että tuut meille kouluttaa. Odotetaan innolla syksyä. Kiitoksia. Tosi mukava kuulla, että kirja on maistunut, ja odotan innolla syksyä, että pääsen lisää kirjasta puhumaan. Kiitos. Kiitos.